No, eli tässä nyt on ihan tavallinen perinteinen jauhelihakeitto tässä. Siellä on porkkanat ja punasipulit ja täältä on tilliä, on laittanut kuivattua tilliä sitten, ja porkkanat on ollut siinä 15 minuuttia sitten, on jauhelihat on ruskistanut tuolla, ja sitten voidaan panna vähän suolaa tuosta. Noin. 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 Ja sitten täällä on perunat sitten täältä. Tällaista on punaista perunaa oikein. Noin punaista perunaa. Ja sitten mulla on täällä tilliäkin on vähän. Pistetään vaan tästä näin. Niin. Ihan tuonne noin. Vähän tilliä. Tuo on ihan omaa. Se ei ole mikään välttämätön, mutta tällaista näitä ihan tulee mun mielestä ihan hyvää. Sitten vähän ajan päästä laittaa noi jauhelihat tuonne. Lihaliemikuutia ei voisi tietysti laittaa, mutta se on nyt ei sattunut olemaan sitten. Tuosta ei tietysti tuotakin ruohosipulia mulla ei, joo sitäkin mulla on vähän sitä mä vähän laittaa kanssa. Tässä on tällaista ihan perinteikästä jauhelihakeittoa. Vaan ihan semmoinen perinneruoka vähän niin kuin meillä kotona on ollut tämä että sitä on aika paljon tullut syötyä aikoinaan. Noin.